No sitten katsotaan, mitä maailmanmestari tekee. Adam Nelson Yhdysvallat. Kauden tilasto kakkonen Helsingissä vihdoinkin täysosuma arvokilpailuissa. Pitkän uurastuksen jälkeen arvokisa voitto monen kakkostilan jälkeen. Ja vaikka kilpailutauko on kestänyt Helsingin loppukilpailusta asti, niin ei se minnekään ole kadonnut tämä hurjan miehen hurja työntövire. Reilusti yli 20 metriä, taitaa olla 21,5kin vähintään, saattaa olla jopa lähelle tämän kauden parasta tulostaan. 21,73 ennen tätä työntöä. Näin kai se on pakko sanoa. Nyt tulee nimittäin 21,92, joten se on hänelle tämän kauden paras tulos. Edellä on vain John Godina 22,20, kun lasketaan siis tämän kauden tulosvertailut. Niin.